mennä. No niin. Ja suora päästä lähtis vasentaa ja siitä en 90 vasen, 90 vasen tiukkaan, käänne. Ja veto vaan. Ja urahan ja siitä heti maillapa oikea tästä näin. Ja sitten ja nypyn ja vasenta vie tiukkaan, käännä lisää. Ja nypyn suoraan vaan. Ja kääntää tiukkaan vasentaan tiukkaan. Ja siitä oikea heti perähän. Ja urahan nämä rumut sitten. Ja nyt pyydän menee suoraan alas, oikea on. Hyvä, kuuleeko moi hyvin? Kuulen. No niin. Ja siitä nyppytään ys. Ja suoraan menee. Ja seuraava nyppykin menee suoraan. Ja hyvä, käänny vähän. Jaha, anteeksi, okei. Sitten siitä, ja täällä roikuu rumu sitten. Ja vasenta tiukkaa sitten. Ja ei oo mikään. Ja siitä käännet oikealle. Tiukkaan vaan. Kääntää lisää, hyvä. Ja vasen menee siitä. Ja oikea. Ei oo paha, anna mennä vaan. Hyvä. Ja vasenta viet lisää siitä. Ja tämä tässä suoraksi. Ja suora päästä lähtis vasenta. Ei oo paha, käännä vaan. Ja siitä vähän pois, täällä on porukka, ei oo mitään muuta, vaan anna mennä vaan. Ja siitä kääntää lisää, kääntää oikeaa. Hyvä. Ja vasen, ja vienee aukee. Ja siitä vasen lähtee. Ja tiukka on, kääntää lisää. No no niin. Ja siitä mennään. Ja kääntää oikealle lisää. Hyvä. Ja sitten on huomio. Piha-alue kiristyy vähän vasen. Yllättävän vasen. Siitä niin. Noin. Ja oikealle viet siitä niin kääntää lisää. Aukee. Ja paha urahan nää rumut nyt sitten. Ja sitten 90 ennakko. Mailan lapa vasen. Ja tästä kääntää. Ja veto vaan siitä, hyvä. Jopahan urahan nää rumut, no niin. Ja siitä aukee se, hyvä. Anna mennä vaan. Ja suoran päästä lähtee sitten oikeaa ja tiukemmalta näyttää. Ja siinä on 90 ennakko oikea. Ei mikään vielä, anna mennä vaan vielä. Ja tästä kääntää sitten oikeaa vasta. Ja tästä näin kääntää oikeaa. Tilaa on, käännä vaan. Ja kakkonen. Kolmonen vaan, ei oo tyhjää, hyvä. Ja loivana menee, ylitte vaan. Anna pottari pyöriä nyt, anna pyöriä vaan nyt. Ja noin nelosta. Ja ylitte täys. Ja nyt ollaan tiellä. Ei muuta kuin tästä vaan vasenta menee. Loivaan, ei oo mikään, anna mennä vaan. Pidä kaasu pohjas nyt. Eikö pyöri? Ja suora päästä lähtee oikea on, loivaan, anna mennä vaan. Nelosella vaan. Ja tää on oikea tästä näin. Nyt vähän kastot kolmosella vaan ja veto päälle, hanaa. Ollaan isolla tiellä. Ja nelonen. Onko saa rajoitin mihin kohtaa? Hyppy ylitte vaan täys. Anna mennä vaan ylitte. Ja siitä vasentaa. No niin, ja taas tullaan pikku tielle. Ja käänne siitä niin. Ja kakkonen. Hyvä. Jopa kolmosta vaan. Noin, ja kääntää siitä vähän sitten. Ja tiukempi vasen on. No, aukee. Ja siitä kääntää lisää vasenta. Paluurahvainen rumu. No niin, ja sitten kääntää lisää. Siitä käännä vaan. Hyvä. Nyt tulee hyvin Somi. Paluurahvainen rumu. No niin. Ja siitä lähtee vasenta. Siitä vaan käännät sinne. Ja pitohon vain. Noin, hyvä. Ja siitä vasen heti oikean perähän. Ja tää on vähän tiukempi. Käännä vaan, urahan vaan, että näin romut. Ja siitä on, ja siinä on huomio vai, ja se on, anna mennä vaan, ja nyt sitten vähän siitä pois, se on vasenta, silloin merkit vaan. Ja sitten tästä oikeaa, se ohjaava siima on. Käännä lisää, hyvä, ja vasenta vie siitä, niin, ja käännä lisää vaan. Ja oikea, ja kääntää lisää, tiukkaa. Ja kääntää lisää, noin. Ja vasenta vie sitten ja vähän tiukempia on. Ja aukee se. Ja sitten oikeaa siitä lisää. Nyt vaan sinne urahan ne rumut. Ja vasen siitä. Ja aukee. Ja oikea aukee siitä, aukee se. Ja vasen aukee siitä, aukee se. Ja vasen lähtee heti oikeaan perähän. Anna mennä vaan. Ja nyppy sanoisi, että vie vähän vasemmalle. Anna mennä vaan.
niin, ja sitten vasenta siitä lisää. Loiva on. Ja oikea vähän lisää ja kääntää sitten. Ja nyppy suoraksi vaan. Suoraksi vaan. Ja siitä vielä, ja lähtee oikealla vaan loivasti menee, ylitte vaan. Ja sitten lähtee vasenta tiukkaan. Ja sitten oikea perähän. Niin, ja aukee se. Ja vase siitä. Urahan vaan ja veto päälle. Hana vaan. Ja siitä vasenta. Mailo ja takapiikki ennakko siinä. Ja anna mennä vielä. Ja nyt tästä sitten kääntyy jostakin. Tästä kääntyy vasenta. Takapiikki. Noin. Ja kakkonen. Ja alas kääntää vasenta siitä. Urahan ja kaasua nyt ja aukee se oikea siitä. Anna moottori pyöriä nyt. Ja siitä niin oikea vielä lisää ja aukee se, kääntää se vasemmalle vaan siitä niin. Nyt on hyvä. Ja siitä oikea. No hyvä Sami. Ja siitä vasenta lisää nyt päin. Ja pakko kolmonen vaan. Joo hyvä. Lisää siitä ja vasenta vie ja aukee se paurahan vai romut ja oikea menee siitä ylitte suoraan vaan. Anna mennä vaan. Hyvä. Ja vasenta vie sinne niin. Anna mennä vaan. Ja siitä ylitte. Hyvä. Yes. Ja siitä lähtee oikea ja vasen heti perähän. No niin ja veto vaan. Urahan vaan vehkeet. Noin. Ja nyppy menee siitä suoraksi ja vasenta sitten lähtee. Kääntää lisää vaan. Noin. Ja oikea siitä ja vasen menee. Ja kääntää oikea vain perähän sitten. Ei oo mikään. Anna mennä vaan. Ja vaan vain urahainen romput nyt. Ja kaasua nyt. Anna pyöriä nyt vain moottoriin. No niin ja sitten vasenta siitä viet vaan ylitte suoraan. Hyvä. No niin ja sitten käännät siitä vaan vasenta ja ylitte vaan siitä nyt. Hyvä. Ja siitä oikea vie. Noin. Ja sitten vasenta. Noin, nyt tuli oikealla tavalla. Noin, rupeaa niskakin vähän nyppimään jo. Ja siitä menee, anna mennä vaan, kasvohjas! Ja vasen menee, anna mennä vaan, kasvohjas, kasvohjas! Käydä vaan lisää. Noin, hyvä, nyt Suomi oikealla tavalla. No niin, ja kaasua vaan lisää. Ja yli vaan siitä. Noin, nyt tää on oikein kunnon rock'n'rollia. Ja yli vaan. Ja sitten oikea siitä vähän kääntää ja vasenta heti perähän. Ja tiukempi on tämä vähän tästä näin. Ja vetoo vaan urahan nyt. Noin. Ja siitä vasenta jo. Etumerkki oikea on siinä. Ja anna mennä vielä sun suoraan päähän asti. Ja siitä vasenta. Ei pysähty. Joo, kyllä pysähtyy. Ei oo kiire. Ja siitä vasenta. Noin. Ja tästä oikea. Anna mennä vaan. Joo, ja siitä vasenta. Nyt. Noin. Mua sitten ajattaa pätkät. Nyt ajetaan varovasti tahallisten paikkoja. Anna mennä vaan. Nyt vasenta vaan siitä niin. Vasenta vaan. Ja heti lähtee sitten siitä nyppy suoraan vaan. Suoraan vaan ja oikea siitä. Ja vasenta siitä. Noin. Ja oikea siitä tiukka perähän. Noin. Ja siitä vasenta. Tässä Martti on vetänyt melkein pihalle ja vetoja vaan. Ja sitten nyppy menee suoraan ylitte siitä. Hyvä. Ja siitä, joo, ja sitten vähän katsotaan sitten, se vie oikealle muista, joo. Ja tästä sitten vasenta. Noin. Ja siitä tiukempi vasen on. Noin, ja aukee se, hyvä. Ja siitä sitten tuo lähtee oikealle, anteeksi, vasemmalle vie, joo, hyvä, esti. Noin, ja sitten siitä katsotaan vähän, saa tiukka paikka. Tää oli älyttömän tiukka, joo. Tuohon mulle jäi puskuri. Anna mennä vaan. Ja siitä oikea tiukka on. Ja ylhää vaan veto. Ja nyt suoraksi siitä vaan. Hyvä. Ja siitä maali ennakko. Anna mennä vaan. Ja maalihin menee täys. Hyvä.